Morjes ja tervetuloa jälleen Lämärin pariin. Kevät lähestyy ja siitä varmana merkkinä on aina liigan playoffit. Ei ehkä ulkona vielä näytä siltä, että kevät on tulossa, mutta ne sieltä tosiaan lähestyy ja torstaina startataan kunnolla. Ja meillä on täällä vieraana tänään IFK-fani Aimo. Tervetuloa. Kiitos. Pakko tähän alkuun kysyä, kun olit meillä siinä kausiennakossakin spekuloimassa ja sanoit, että välillä IFK:n kannattaminen on aika vaikeaa ja raskasta, mutta välillä myös rikkaus. Niin kumpaa tämä kausi on enemmän ollut sun mielestä? No tää on niinku taivas ja helvetti. Helvettiä ehkä vähän enemmän, eli niin kuin mä sanoin, niin se on rankka risti kantaa, mutta ei kyllä vaihtaisi mihinkään millään. Että se on jotenkin masokistille oikea seura. Kyllä. Täytyy sanoa, että tämäkin kausi on ollut aika ailahtelevaa. Niin mistä sä näet, että se johtuu? Siinä on hirveästi erilaisia syitä, että loukkaantumisia on ollut paljon, niiden taakse ei pidä tietystikään niin kuin mennä, mutta olisi meillä nyt vasta ensimmäisiä kertoja tässä ihan viimeisellä rundeilla, kun meillä on ollut koko rosteri parhaimmillaan käytössä. No sitten on ollut kaiken näköisiä valmennuksellisia ongelmia. Sitten on osoittautunut myöskin mun mielestä ihan selkeästi, että ei ole niin rakennettu ihan niin kuin balanssiin joukkuetta. Ja siinä on alusta asti ollut niin kuin haasteita ja niitä on osittain saatu välillä vähän korjattua, välillä on näyttänyt hyvältä. Mutta sitten taas on tullut, että myöskin mua on eniten ehkä huolestuttanut se, että niinku, siitä on puuttunut sellainen niinku, tekemisen meininki, apinan raivo ja tämä, mitä oikeasti tarvitaan niinku voittavalle joukkueelle. Ja on totuttu, että IFK on tosiaan semmoinen taisteleva joukkue, tai ainakin se brändi pitäisi olla semmoinen, niin onko sitä näkynyt ollenkaan tällä kaudella vai? Sitä on näkynyt niinku, vilahduksia välillä, että siellä on niinku määrättyjä pelaajia, joille nostan sattuu ja kumaran syvää. Niin puhutaan nimenomaan vaikka tuosta niinku Tyrväisen Juhanista ja puhutaan Raskista. Muutamista muista, no Mikke Maksoosteen muuli vetelee täysillä aina, mutta se ei riitä. Se ei riitä, kun se koko joukkueen pitää olla taistelukykyinen ja joka perkeleen kerta kun mennään jäälle, niin pitäisi antaa aina kaikki. Noista loukkaantumisesta ehkä pakko kysyä, että musta tuntuu jotenkin, että IFK:lla on aika usein, monena vuonna ollut toi sama ongelma, että paljon loukkaantumisia, niin mistä se voi johtua? Onko mitään? Mä en tiedä. Sitä on pohdittu hirveän paljon tuolla eri piireissä, että niin kuin sanottuna olet oikeassa, se on nyt ollut 3-4 vuotta niin, että loukkaantumisia on paljon ja sitten silloin niin kuin eka 2 kautta, kun niitä oli, niin me pohdittiin kovasti sitä, että siellä on pakko olla jotain niin kuin fysiikkavalmennuksessa vikaa, mutta meillähän vaihtui myöskin fysiikkavalmentajat, että en tiedä sitten mikä on, että onko vaan huono feng shui, joka pitäisi karistaa vekeä. Niin, mutta voiko se sitten taas 4 kautta olla se huono sattumakaan vaan, että... Ei, kyllä jotain hämärää siinä on, että tullaan IFK ja hajotaan. Niin. Tosiaan kausi kuitenkin loppui kovaan taisteluun ja saitte sen suoran playeripaikan, niin kuinka isona juttuna sä sen näet, että kuitenkin vältettiin ne lisäpelit siinä? No mä en mun mielestä sitä saa mitä tilaa. Eli jos me mennään vuodesta toiseen yleensä aina 1- tai 2-kokoisella budjetilla, niin jos suoritustaso on se, että taistellaan, että päästäänkö suoriin playereihin, niin oikeasti se ei ole oikein hyvä juttu. Kyllä. Se kertoo jotain joukkueesta jo. Mutta nyt oli kuitenkin suhteellisen tasainen toi liiga Kärppien takana, joten ei siinä nyt kuitenkaan ihan hirveätä käppiä sinne edes Tapparaan ja kakkossijaan tai ainakaan kolmossijaan asti ollut. No ei ollut, että tämä kausi on ollut siinä mielessä mun mielestä kiinnostava, koska niin kuin sanottuna, niin mikä vaan joukkue on parhaimpana päivänä voittanut melkein minkä vaan joukkueen. Jopa Kärppiäkin on voitettu, mutta Kärpät nyt menee omalla pisteluvullaan, mitäs niillä on joku 40 pistettä etumatkaa. Niin se on kyllä aika kova. Ensimmäisellä kierroksella tulee nyt sitten vastaan Pelikans. Aika kovassa vireessä ja nosteessa oleva Pelikans, niin mitä ajatuksia se herättää?
No siis runkosarjaan peilaten, niin mä oon nähnyt niistä 3 niistä peleistä ja niin joka kerta Pelicans on voittanut tällä kaudella IFK, se kertoo jotain. Se on aina yksi positiivinen juttu, se lähtee underdogina, mutta mä en usko, että Neemoniemisen niin Pelicans tulee lähtemään takki auki IFK:ta vastaan, koska mä uskon kuitenkin, että IFK tulee olemaan varmaan aika hankala vastustaja. Mutta on kyllä hyvin sillä lailla epävarma fiilis. Ei ole niin kuin mitään ihme luottoa, että kyllä mä katsotaan miten käy. Joo, toivotaan parasta, pelätään pahinta. Näinhän se yleensä menee, kun altavastaajana lähdetään, tai altavastaajana ja altavastaajana. Se voi olla, että me ollaan tuossa viikon kuluttua narrien kanssa niin kuin tuo Hietsun beachillä. Levillä, onko ne vielä Levillä juhlimassa? No ne on niin, ne voi olla Levillä, me mennään kyllä ihan Stadion beachille. No niin, kyllä, mutta tosiaan kauden loppupuolella oli vielä yksi peli, kotona hävisitte 6-3 olisiko ollut, tai 3-6. Se oli oikeasti, se oli niinku, en viitsi käyttää sanaa mitä käytin ottelun jälkeen, koska se oli aika ruma, mutta ja siinä ei ollut niinku, se ei niinku juuri edes, no sanotaan nyt vituttanut, koska Pelicans oli niin paljon parempi joukkue. Piste. Se oli niinku, se oli ylivoimainen suoritus ja ei siinä mitään siinä sitten enää. Joo. Mutta siitä varmaan ollaan yhtä mieltä, että kotona ei ehkä 6 maalia saa päästää playereissa, jos meinaa voittaa. Ei, se on ollut IFK on ehkä suurimpia ongelmia tällä kaudella, niin on ollut niinku viisikkopuolustaminen, mutta mun mielestä myös niinku meidän puolustuksen laatu. Et se on ollut niinku, mä en muista tarkkaan paljon me ollaan päästetty maaleja, mutta ollaan päästetty todella paljon maaleja. No siitä päästäänkin sopivasti tähän Engreen ja Ruusun aiheeseen, että molemmilla alle 90 torjuntaprosenttia karvan verran runkosarjassa, niin voiko tuolla kaksikolla pärjätä pudotuspeleissä vai johtuuko se puolustuksesta? Mistä? Mä uskon, että siitä menee iso osa myös niin kuin muun joukkueen piikkiin ja Engreenistä pitää sanoa, että loukkaantumista ollut alla ja näin, mutta että sehän on niin kuin pelannut kuitenkin niin kuin tämän joulutauon jälkeen niin hyvin ja mä en todellakaan syytä häntä mistään, mutta kyllä meidän maalivahti kaksikkona sitten niin me annetaan aika paljon tasoitusta monille. Toisaalta mun mielestä siinä on tehty joukkueen urheilujohdon kohdalla iso virhe, että on laitettu se pari noin, koska Ruusu ei ollut ikinä ykkösveskarina mistään, se on ollut se 21-vuotias kaveri. Ja yhtäkkiä se huomasikin, että se on IFK ykkösveskari silloin syksyllä. No nuoren miehen niin kuin pää on aika kovilla ja ei niin kuin sanottuna, niin ei hän ole vielä valmis kantamaan niin kuin, liigajoukkueen ykkösveskarin paikkaa. Hän voi olla tulevaisuudessa hyväkin veskari. Niin mä en niin kuin, me kaataa likasaavia veskareiden päälle. Okay. No tästä ailahtelevaisesta kaudesta yksi merkki on se, että valmentajavaihdoskin tuli tuossa tammikuussa. Selin sai lähteä, piti lähteä kauden jälkeen vasta, mutta tehtiinkin vähän aikaisempi siirto ja Pikkarainen tuli sitten Ruoriin. Niin näetkö tätä hyvänä asiana ja mitä muutoksia Pikkarainen on tuonut? No Pikkarainenhan tunnetaan valmentajana. Mä kuulin yhdeltä ystävältä, joka on pelaaja-agentti, kun mä kysyin, että minkälainen valmentaja on Pikkarainen siltä, niin hän sanoi, että Pikkaraisen joukkueessa ei ole vapaamatkustajia. Okay. Ja muistat varmaan taannoin muutamia vuosia sitten, kun hän Jukureiden päätösbileissä vetäisi turpaa yhtä pelaajaa. Ja mä kysyin tältä samaiselta pelaaja-agentilta, että oliko se vapaamatkustaja? Oli. No niin. Eli jäbää ei välillä kiinnostanut ja mä pidän toisaalta tollasista valmentajista, jotka elää tunteella ja no ei se nyt ole sivistynyttä vetää ketään turpaa, mutta kyllä mun mielestä voisi litsareita antaa välillä vähän sen niin kuin sillä lailla. Ihan vain nolatakseen jotain, joka ei oikeasti näytä niin kuin siltä, että kiinnostaa pelata. Joo. Onko se sitten just semmoinen hifkin näköinen valmentaja, että on siinä tunteella mukana?
Joo, mä haluan katsoa rauhassa. Mä en lähde vielä niinku heittämään taas kivillä liian aikaisemmin. Niinku, sama juttu, kovasti kritiikkiä saanut Tobias Salmelainen jo tässä vaiheessa. Nythän täytyy muistaa, että ensi kausi on ensimmäinen kausi, jolloin koko joukkue on hänen rakentama. Eli mä en lähde niinku, sellaiseen ennenaikaiseen kivittämiseen. Mutta tästä valmentajavaihdosta vielä, niin IFK oli aikoinaan tunnettu siitä, että meillä ei vaihdettu valmentajia. Mutta sitten tapahtui, ja sitten niitä onkin vaihtunut. Ehkä se herättää joukkuetta. Ja mun mielestä se oli alun perin, niin kun muistan, kun se paljastettiin silloin se uusi, että Pikkaraisesta tulee päävalmentaja syksyllä. Ja kerrottiin, että Selin ei tule jatkamaan, eikä hänelle edes tarjottu. Niin sehän kuulosti vähän siltä, kun teet, että se oikeasti niin kuin jätkä olisi potkittu munille siinä vielä julkisesti. Kyllä. Ja mä olin mä kirjoitinkin siitä tuonne joukkueeseen johdolle ja kirjoitin ja sanoin, että mä en ymmärrä tätä, että kuinka näin tökerösti voidaan menetellä. Että se ei ollut sivistynyt tapa, mutta sitten mä sain siihen vastauksen. Selin oli itse halunnut, että se julkaistaan. Okei. Mikähän tässä oli? Ehkä työpaikkahakemusilmoitus. Kato julkisesti, että vapaana on ja nythän hän meni ässiin ilmeisesti. Niin. Mutta että joo, että on se aina nuijaa, jos joutuu tekemään valmentajanvaihtoja, plus että se on kallista. Niin, kyllä. Ja kyllä se tietää, että siinä aina menee se oma aikansa, että saa sitä. Kyllä. Ehkä siinä on osasyy sitten. No, tuossa on totta kai se, että hän on ollut siinä. Niin se ei ole ehkä ihan sama, kun tullaan tuolta ulkopuolelta. Mutta joo, kyllä se, ainahan se on parempi, jos pelillisesti menee niin, että ei valmentajia tarvitse vaihtaa. Että just vielä niin kuin sanottuna, niin ne ei ole halpoimia. IFK on tunnettu siitä, että meillähän maksetaan ylitse vuotavan paljon fyrkkaa kaikille, jotka sinne tulee. Eli niin kuin hinta-laatusuhde ei ole yleensä kohdallaan, koska maksetaan. Mutta ei haittaa, meillähän on buffet. Niin, mikä siinä sitten? Vieläkö tulisi menestystä? Buffet on niin perkeleesti, mutta vähän useammin pitäisi saada menestystä. Kyllä. No, minkälaista IFK:ta sä nyt odotat sitten Pelikans-sarjaa? Oikeasti odotan todella taistavaa ja kasvojen pesua. Et nyt pitää oikeasti näyttää, että nyt onhan siellä kuitenkin pelimiehiä, että tason nostoa, ykkösketju on kantanut meitä koko kauden käytännössä, paitsi ne on välillä vähän joku loukkaantunut, mutta se on kondiksessa. Mutta sitten on 3 ketjua. Eikä ole näkynyt vielä sellaista, että noja pelasi hyvin yhdessä vaiheessa, Santala ja Kangasniemi, mutta enemmän pitäisi tulla. Pitäisi jakaantua paljon tasaisemmin toi tuloksen tekeminen. No se tosiaan tiedetään, että sieltä ykkösketjusta sitä löytyy, mutta ketkä on just ne pelaajat, keneltä sä itse odotat sitä tason nostoa? No mä odotan kokonaisvaltaisesti joukkueelta tason nostoa ja vastuunkantoa nimenomaan puolustuksellisesti viisikkopuolustuksen kautta ja tulosta mä odotan nimenomaan joltain, no sanotaan Santala, Kangasniemi, Salminen, plus että kyllä pitää myöskin kapteenin alkaa näyttää, että se täytyy muistaa, että Lennuhan ei ole mikään pistelinko ollut koko uransa aikana, mutta kuitenkin niin nyt pitäisi kapteenin tulla esiin. Ja se mitä mä kaipaan, niin mä kaipaan taklauksia peliin. Että jos meillä on taitovaihetta jossain, niin sitten se on paikattava fyysisyydellä. Eli siirtyminen vähän niin kuin playoff-kiekkoa sitten. Nimenomaan. Se on juuri sitä. Muistuttaa, että täältä tullaan. Ja seuraavana päivänä vaihdetaan vaikka kaupunkia ja pelataan uudestaan, niin vähän juuri ottaa niin. niitä asetelmia. Ja nythän pitää löytyä sitä kiimaa. Et nyt näkee oikeasti, että kiinnostaako jäbbiä pelata vai haluuko ne mennä lomalle. Et siinä on tietysti valinta, että joku voi tykkää lomasta, mutta sitten sellaisia pelaajia mä en halua ainakaan mun IFK:lla. No sitten vielä loppuun, miten ajattelet, että tässä Pelikans-sarjassa käy, mitkä otteluvoitat? Mä oon miettinyt, että se ei tule päättyä 4-0 eikä 0-4. Mutta jos mä järjellä ajattelen, niin mä sanon, että Pelikans hoitaa sen sarjan 4-1, 4-2.
Mutta sitten kuitenkin kun mä oon tunneihminen ja elän tunteella ja en ikinä saatana anna periksi, niin mä sanon, että IFK hoitaa sen 4-3. Kyllä. Ja siitä sitten kohti pyttyäkin. Vai siellä on kyllä yksi Kärpät aika... Mennään nyt sillä lailla pikkuhiljaa, mutta vielä tuohon kommentoin, että jos sinne järjen mukaan näin kävisi, että Pelicans hoitaisi sen, niin mä näen Pelicansin niin kuin kaikista kovimpana finalisti niin kuin partnerina Kärpille. Ja mä näen jopa sen, että ne saattaa jopa yllättää. Se on, mä arvostan tosi paljon Niemistä. Kyllä. Ja sitä niin kuin katsonut sitä joukkuetta, miten sitoutunut se on ja miten yhteen on saatu niin kuin koko joukkue pelaamaan niin kuin pelisapulunaan niin kuin timmissä kunnossa. Mutta katsotaan. Edelleenkin IFK on niin kuin Engong ja Alttiin ja se ei siitä muutu. Ja kohtahan alkaa futiskausi. Me ollaan takaisin liigassa, että ei me sillä lailla lomailla. Kyllä ei IFKsta pääse eroon. Ei, se on se risti, jota kannetaan ympäri vuorokauden, ympäri vuoden ja kohdusta hautaan. Kyllä, se on juurikin näin. Mutta tosiaan mielenkiintoinen playoff-kevät tulossa ja mielenkiintoinen sarja teilläkin. Jäädään sitä seuraa ja laittakaahan te lämäri seurantaan.